Puolustusvoimien sotakoiratoiminta tukee puolustusvoimien tehtävien toteuttamista normaalia poikkeusoloissa. Me käytetään koiraa erityisesti etsintä- ja jäljestämistehtävissä sekä tarvittaessa voimankäyttövälineenä. Lisäksi osa meidän koirista koulutetaan räjähdeaineiden ja huumausaineiden etsintään. Me hankitaan koira pääsääntöisesti täältä kotimaasta ja Euroopasta. Koirat sijoitetaan jo pentuina ohjaajille kasvamaan. Ja tällöin myöskin niiden koulutus heti alkaa. Koiria pääasiallisesti käyttävät palkattuun henkilökuntaan kuuluvat sotilaspoliisit. Lisäksi koulutetaan varusmieskoiran ohjaajia ja tämä koulutus tähtää toimimiseen sotilaspoliisijoukkueen osana henkilöetsintä- ja jäljitystehtävissä. Eli palvelustehtäviin kuuluu koirien huolto, koirien jalottelut, kaikki mikä niiden hyvinvointiin liittyy. Sitten me tehdään heidän kanssa tottelevaisuuskoulutusta, jälkikoulutusta, suojelua ja henkilöetsintää. Lisäksi osa partiokoirista saa huumekoirakoulutuksen tai räjähdekoirakoulutuksen. Me kutsutaan näitä kompikoiriksi. Huumekoirat etsivät ja osoittavat ohjaajalleen huumausaineita erilaisista tiloista, ajoneuvoista, henkilöistä niin sanotusti päältä, rakennuksista, matkalaukuista ja niin edelleen. Räjähdekoirat etsivät räjähtämättömiä kohteita tai maastoon, erilaisiin tiloihin kätkettyjä tai sinne jääneitä aseita, ammuksia tai niiden osia.